Tässä on tämä pyörän napa jumittunut laakerin pala. Niin sehän pitäisi irti saada. Ja siihen varmastikin auttaa pelastaan rällekke. Speed. Tolkkeen teräs. No niin. Sehän varmastikin tuosta nui. Tämän tekemällä säästämme 16 €. Sen verran tämä napa maksaa. Opimme varmasti kaikenlaista.
Se tuo rupes pyörimään. Oho. Sehän on irti. Siihen vasta uutta laakeria, kun se lähetti tuo.
Ehtiisikään tuolle ottaa vielä. Tähän voi käyttää vaikka prässätessä avuksi. Joo, vaikka vähän nätin. Niin tässähän tosiaan tämähän olisi varmaan voinut ulosvetäjällekin vettä tästä. Mutta kun semmoista ei oo, niin tämä on sitten näin tehtävä. Aika tiukassa se siinä kuitenkin on. Tai oli. Tämähän on vaihdettu joskus ennenkin. Minä leikkasin sen nuin, mutta täällä on sitten jälkiä näin päin. Se on kohta 3. pyörälaakeri tuossa autossa. Mutta näinpä ensi kertaan. Pidetäänpä semmoinen tarinatuokio tästä vielä. Tästä pyörännavasta, tuosta olka-akselista ja sitten tässä on tämä pikkupakettiauto, josta ne on otettu. Niin tässä kävi sillä tavalla, että tämä palloniveiden tappi ei ollut riittävän tiukalle kiristetty tuonne olka-akselin tähän reikään, josta seurasi se, että tämä myljääntyi tämä reikä liian isoksi. Ja se ei mennyt katastuksesta läpi, jonka takia se on nyt sitten irrotettu siitä. Ja uusi olka-akseli on teille. Ja kun tuo olka-akseli haluaa vaihtaa, niin siihen tarvii laakerin ja pyörännavaan. Jonka takia tämä pyörännava piti vapauttaa siitä laakerin jämistä. Se laakerin, tai siis tämä hökötys tässä on tämmönen pieni prässi tehty tämmöisestä, mikä se on suomeksi, kaapelikenkäpuristimesta. Palaa mitä se työntää. Sillä sain tämän irti, sitten siihen jäi tämä laakerin osa, jonka mä otin irti. Tämän voisi asentaa tuohon uuteen olka-akseliin, kunhan mä saan sen uuden laakerin, koska tuo laakeri tuhoutui tuossa prässäyksessä. Tämähän joku hullu olisi saattanut, tämähän on terästä. Ja tämä olisi ihan mikillä voinut tästä hitsata ja sitten porata uusiksi. Mutta
se olisi aika pähkähullu projekti. Tässä on tämmönen hieno viritys pitämässä jousta ylempänä kuin se normaalisti olisi, että sen saa tähän sen sittenhän ne tuolla Ranskassa kaikessa viisaudessa on tehnyt sillä tavalla, että tästä olka-akselista on 2 eri versiota, jotka on muuten täysin identtiset, mutta niissä on tämä raidetangon pään kartio eri kokoinen. Tässä on isommat nämä kartiot tässä tällä hetkellä asennettuna. Ja tuossa uudessa olka-akselissa on paikka sille pienemmälle kartiolle. Joten on pitänyt myös tilata tästä se pienempi kartioinen versio. Joo, eli siis sitten kun tähän on se laakeri, niin se laakeri laitetaan hetkinen. Niin se prässätään ensin tuohon olka-akseliin ja sitten tämä siihen, jonka jälkeen se uusi olka-akseli pitäisi saada tuonne kiinni, siis auton kiinni. Sitten se uusi raidetangon pää, kaikki kirjaille ja sitten se pitäisi saada katastettua lopultakin. Siinä oli vielä jarrussa jotakin laitettavaa lisäksi siihen uudet nuo nyt jarruhihnat nimeltään, kun kyseessä on rumpujarrut takana. Niin semmoset ehkä pitäisi uudet laittaa vielä ja sitten se pitäisi mennä läpi. Tämähän ei osissa maksa hirveästi, mutta ajassa kyllä on tullut maksamaan. Se on se homman henki. Tämäkin on nerokkaasti tehty tämä. Ostin tähän pyöränavaan pulttiin niin tämmösen voimahylsyn, mutta sitten se ei mahtunut sinne. Niin se piti rälläköidä tämmöiseksi suivoksi. Siinä on niin tiukka tuo halkasia, minkä sisälle sen pitää mahtua. Tämä siitä sai yhtenä kappaleena irti, mutta itse laakeria ei. Joo.